Myyntipäällikön pääasiallinen aika menee hinnoitteluun, valvontaan ja myynnin ohjaamiseen kaikella tavalla. No, saa olla tekemisissä ammattilaisten kanssa, palvella asiakkaita monimuotoisesti henkilöpaketti- ja matkailuautokaupassa. Joka päivä opitaan uutta ja tiimihenki on hyvä. Kaikille koulutustaustasta tai aikaisemmasta työkokemuksesta riippumatta, niin kunhan intoa löytyy, niin kaiken muun pystyy opettamaan, mutta kun on palo itsellä, niin hyvä tulee. Jos kiinnostuit, jätä hakemus osoitteessa rintaoppi.fi.